Hyvää talvista iltapäivää. Tervetuloa Korutaiteilijan kertomaa luentosarjaan. Tämä on Korutaideyhdistyksen ja museon yhteistuotantona järjestetty tapahtuma, joka liittyy Korutaidekehyksissä näyttelyyn, joka avautuu tänä iltana. Minun nimeni ei ole Essi Pullinen, enkä ole museonjohtaja. Olen Nelli Tanner, yksi näyttelytaiteilijoista. Tuuraan Essiä, koska Essi on tänään sairaan. Mutta sen enempää minusta tai Essistä, mennään heti itse asiaan. Meillä on ensimmäisenä Elena Lehtinen, ja hän on Suomessa tunnettu taiteilija ja opettaja. Hän kuuluu korutaiteen uranuurtajiin ja on korutaiteessa taiteellisen ilmaisun edelläkävijä. Helena on myös suomalaisen nykykoruryhmän Hibernatin perustajajäsen. Hänen töitään on esillä kansainvälisesti ja myös osana useita kokoelmia. Korutaideyhdistys ry on valinnut Lehtisen vuoden korutaiteilijaksi vuonna 2015 ja tulette näkemään myös hänen teoksia näyttelyssä. Annetaan puheenvuoro Helena. Ole hyvä. Kiitos Nelli, kiitos museo, kiitos tytöt, jotka ovat rakentaneet näyttelyn, kiitos Korutaideyhdistys ja kiitos maailma. Mä aion pitää tosi lyhyen luennon tästä mun 50-vuotisesta urasta. Mun pitää oikein laskea sitä, kun mä ajattelin, että mä oon mennyt Kultaseppäkouluun vuonna 1973. Et siitähän tulee 50 vuotta, joka on pitkä aika. Ja sitten mä ajattelin, että en mä voi puhua 50 vuodesta, vaan mä puhun lyhyesti 50 vuodesta. No, ensimmäinen kuva. 2 lusikkaa, 2 erilaista konseptia. Toinen on korpusesine, jolla on nestetilavuutta, ja sitten toinen lähes samanlainen, mutta jonka käyttötarkoitus on epäselvä. Molemmat ovat metallia. Näihin 2 teokseen mahtuu kokonainen ura. Kaikki se, mitä pitkän uran aikana on tapahtunut. Käytettävyyden sijaan sisällön merkitys on korostunut ja tullut tärkeimmäksi osaksi teosta. Olen valmistunut hopeasepäksi ja oppinut käyttämään käsiäni, työvälineitä ja materiaaleja. Olen oppinut tekemällä ja näkemällä, miten muut ovat ratkaisseet samoja tekemiseen liittyviä ongelmia. Se on auttanut ymmärtämään paremmin omia prosesseja ja se on myös kasvattanut käsityöläisestä taiteilijasta. Olen toiminut opettajana, olen opettanut ja oppinut sitä kautta näkemään, miten erilaisin tavoin me koemme ja näemme maailman ja oman tekemisemme. Lähes kaikilla kohtaamisilla on ollut tärkeä merkitys. Oppilas on ollut opettaja. Uran aikana on ollut monia ryhmä- ja yksityisnäyttelyitä Suomessa ja ulkomailla. Näyttelyn rakentamista, kuratointeja, jyrytyksiä ja residenssejä. Yhteistyötä Hibernatin-ryhmässä. Jälleen monia tärkeitä kohtaamisia. Olen saanut taiteilijaeläkkeen ja miettinyt, milloin on aika päättää ura. Väsymistä ja innostusta vuoron perään. Mutta vielä olen päättänyt jatkaa. Käsillä tekemistä. 3 helmeä kerrallaan kankaaseen. Hidasta, meditatiivista, mutta usein myös yksitoikkoista ja puuduttavaa. Tärkein elementti on aika, joka teoksen tekemiselle menee. Aika, joka nykypäivänä on ehkä kalleinta, mitä meillä on. Aika, joka antaa aivoille tilan, joka avaa ja luo näkymää tulevaan. Aika on kerroksia, aika on merkityksiä, eletyn maailman ja oman lyhyen hetkemme. Vuosien varrella työpöydälleni on ollut paljon erilaisia materiaaleja. Toisia olen tarvinnut teoksissa, toiset ovat olleet vain läsnä antamassa taustaa ajatusprosessiin. Kaikilla materiaaleilla on oma historiansa, omat yleiset tai yksityiset tarinansa.
Omat materiaalini olen löytänyt useimmiten kirpputoreita, puuta, nappeja, huopia, kanava- ja ristipistotöitä, kaikenlaisia toisten hylkäämiä outoja tai tarpeettomia esineitä. Materiaalia, joilla joskus on ollut arvoa, mutta jotka ovat muuttuneet lähes arvottomiksi. Mummon rakkaudella lahjaksi lapsenlapselle tekemä, täynnä kukkia oleva ristipistotyö, jonka tekemiseen on kulunut lukemattomia työtunteja, on muuttunut halvaksi ja tarpeettomaksi. Niitä olen pelastanut ja yrittänyt palauttaa niihin käytetyn ajan arvoon. Travel as a tool. Kautokeino, Jokkmokk, Tanskan lukuisat kohteet, Vienan Karjala, Islanti, pohjoismaista yhteistyötä, yhteistä kokemista. Tutustumista kaikenlaisiin käsillä tehtyihin esineisiin, puuveneistä kirkkoteksteileihin ja kaikkia siltä väliltä. Museoita, käsityöläispajoja, tuohiverstas, Itzimuseo. Paanajärvellä, maailman perintökohteessa, Olgan vieraana. Kuin paluu menneisyyteen, nukkumassa lapsuudesta tutun viltin alla. Erilaisia menneistä tuttuja ornamentteja, hämmentävää ja kaunista yhtä aikaa. Voiko tätä edes ajatella teoksen materiaalina? Opiskelun aikana Bauhausin jälkimainingeissa ornamentti oli rikos. Ja nyt sama ornamentti näyttäytyi kiinnostavana. Nostalgia ja aika toi sille uuden henkilökohtaisen merkityksen, jota ei voinut sivuuttaa. Vanhat viltit, joista tuli uusi ja merkityksellinen materiaali teoksiin. Ristipistotyöt. Työhuoneesta löytyi unohduksissa ollut laatikko täynnä ristipisto- ja kanavatöitä. Värikkäitä kukkia ja mustavalkoisia romanttisia kuvia rakastavaisista. Paljon muita aiheita vielä käytettävissä tulevaisuudessa, jos aika riittää. Ristipistotyöt tehdään valmiille mallille valmiiksi valituin langoin, joten kovin luovaksi prosessia ei voine kutsua. Itse käytän samaa tekniikkaa. Valmiiksi tehdyn kukkakuvion päälle lisään omat värini, ehkä hieman alkuperäistä mukaillen, ja prosessi on hidas. Viimeinen kuva. Ikä on antanut luvan, ja lainatakseni setäni Paavon lausahdusta, kun hän katseli kahvipöydässä istuvia vaimoaan ja minun äitiäni. Mikä helvetti noita vanhoja ämmiä vaivaa, kun pitää olla kaikki kuosit yhtä aikaa päällä. Kiitos. Voimme tehdä sillä tavalla, että lopuksi jätetään aikaa kaikkien taiteilijoiden kysymyksille. Ja seuraavaksi meillä on Inni Pärnänen. Ja Inni on helsinkiläinen taiteilija ja muotoilija. Hän työskentelee muun muassa korujen ja julkisten taideteosten parissa. Usein Pärnäsen teokset ovat tunnistettavissa kolmiulotteisuudestaan, toistuvasta rakenteesta ja herkkäilmeisestä muotokielestä. Korutaideyhdistys ry valitsi Inni Pärnäsen vuoden korutaiteilijaksi vuonna 2017 ja myös hänen teoksia näimme tänä iltana Kameraisissa. Ole hyvä, Inni.
pöytään. Hei vaan kaikille. Kiitos, että saan olla täällä ja kiitos, että olette täällä. Mun oli vähän vaikea ajatella sitä, että keitä tänne tulee, joten sitten mun oli myös vähän vaikea ajatella sitä, että mitä asioita mä mun työstä kerron. Ja siksi mä oikeastaan päädyin siihen, että mä aloitan aika alusta, jotta se koko matka niistä niin kuin koulun jälkeisistä ajatuksista sinne nykypäivään tulee niin kuin ymmärretyksi. Ja mä oon valmistunut Kultaseppäkoulusta 90-luvun lopussa ja niin saanut tosi perinteisen käsityökoulutuksen, teknisen osaamisen ja sen jälkeen mä oon mennyt taideteolliseen korkeakouluun, joka oikeastaan on mulle ollut semmoinen niin kuin oman työn oppimisen paikka. Ja mä en ole koskaan toiminut tämmöisessä Kultasepän ammatissa, mutta käsityö ja muotoilu ja sitten soveltava taide, taideteollisten alojen taide tai miksi sitä nyt sit kutsuiskaan, niin on kaikki osa sitä mun työskentelyä. Mä oon niin tämmöinen materiaalilähtöinen tekijä ja sitten mua kiinnostaa sellaiset fysikaaliset ilmiöt, että mitä tapahtuu, jos tekee näin. Mitä sitten, jos tämä materiaali toimii tällä tavalla ja mitä siitä sitten mahdollisesti tulisi. Ja ne erilaiset ilmaisutavat, mitä sitten muotoilusta tai käsityöstä tai taiteesta on, niin ne on kaikki osa sitä mun työtä. Mä en näe näitä toisiaan poissulkevina asioina, vaan sen saman janan ilmentyminä ja semmoisena, jotka limittyy keskenään ja tukee toisiaan. Mä olen aloittanut tämmöisestä ajatuksesta, että on joku yksinkertainen muoto ja sitten sitä muotoa manipuloimalla syntyy kolmiulotteinen muoto. Ja kun niitä muotoja yhdistää, niin näkyykö se teksti ollenkaan? No joissakin näkyy, toisissa ei. Nämä on 90-luvun lopusta, ihan siitä mun valmistumisen jälkeen. Mutta se semmoinen vastakkainasettelu siitä geometrisesta lähtökohdasta sinne orgaaniseen muotoon tai yksinkertainen ja monimutkainen ja kevyt painava, pehmeä kova, niin ne on niitä asioita, jotka oikeastaan vieläkin on mun työssä, tämmöisiä tärkeitä lähtökohtia. Mä en etsi mun lähtökohtia luonnosta, mutta mä huomaan, että usein ne asiat, mitä mä teen, kun niillä on tämmöinen geometrinen lähtökohta, niin ne rupeaa muistuttamaan asioita, joita löytyy luonnosta. Ja tämmöiset rakenteelliset, luonnon herkät keksinnöt, niin ne toistuu myös sit jotenkin alitajuntaisesti tai tulee sen mun työn kautta. Ja niillä on ilmenemismuotoja, jotka on hyvin yhteydessä sit semmoiseen meidän näkyvään luonnonmaisemaan. Ja mä saatan löytää jonkun rakenteen, jota sitten mä ryhdyn kopioimaan ja muuttamaan sitä materiaalia. Ja mä en päätä, että mitä siitä tulee, vaan että mitä se siinä matkan varrella, miksi se muuttuu. Ja se tekninen osuus on sit usein myös sellainen, että se ratkee siinä työn edetessä. Ja nämä on tämmöisiä elimellisiä osia sitä työtä. Ja sillä tavalla sitten niin syntyy myös se käyttötarkoitus.
Mä oon kiinnostunut materiaaleista ja tekniikoista. Ja, kun sitten on käyttänyt jalometallia ja sitä pitää säästää hirveästi ja se on niin pientä ja hidasta, niin mua kiinnostaa myös hyvin paljon sellaiset niin oikopolut ja tekniikat, jotka tekis jostain, joka niin kuin siinä perinteisillä jalometallitekniikoilla esimerkiksi tehtynä kestäisi ihan hirveän kauan. Ja mä oon laaseriin tutustunut jo silloin 2007 ehkä, jolloin sitten niin kun mä oon ensin ruvennut tekemään työkaluja sen niin laaserin kautta. Ja tässä on niin säilykepurkkia, jota on prässätty sillä printatulla työkalulla. Ja se, että ei enää tarvitakaan sit oikeastaan muita työkaluja, koska se rakenne mahdollistaa sen metallin muokkaamisen ilman mitään erityistä menetelmää. Sitten ne materiaalit voi olla semmoista teollisuuden käyttämää. Tässä on tämmöinen teräsverkko, jota käytetään kahvikeittimien siivilöissä. Ja oikeastaan kaikista eniten mua viehättää luonnonmateriaalit. Ja se tuntu käsissä, miltä joku materiaali tuntuu, niin mä katson, että mä oon ihan hirveän etuoikeutettu, kun mä saan nauttia siitä mun työstä niin paljon, että miltä joku asia tuntuu käsissä, mistä se on kotoisin. Ja mua kiehtoo sellaiset materiaalit, joilla on joku historiallinen merkitys, että se on arkinen ja se on käyttöesineistä ja kaikki tietää sen. Mutta sitten se on kuitenkin voi olla hyvin yllättävä monessa mielessä ja ihmeellinen. Ja mä oon käyttänyt viime vuosina paljon puuta, vaneria ja tässä nyt on tää tuohi sit vielä. Mutta sen eloperäisen materiaalin olemus on niin yllättävä ja joka kerta mun mielestä vähän niin kuin ottaisi käteensä jonkun uuden tyypin, vaikka sitä materiaalia olisi käsitellyt jo ennestään, koska sillä on niin monia eri ilmenemismuotoja. Ja sitten jossain vaiheessa, ehkä 2010-luvulla, niin muutamien sattumien kautta minulla tuli semmoinen niin kuin olo, että ei mun tarvitse tehdä pientä, että en mä niin kuin määritä itseäni sen kautta, enkä mä oikeastaan määritä itseäni muutenkaan, vaan se tekeminen etenee niiden omien oivallusten kautta. Ja sitten mun työ, kun sillä on tämmöinen rakenteellinen ulottuvuus, niin se mittakaavan muuttaminen oikeastaan tuntui kauhean luontevalta. Ja mä olin sitten Lappeenrannassa tämmöisessä lasertaideresidenssissä, missä mä työskentelin muutaman kuukauden ajan Lappeenrannan teknisen yliopiston laserin tutkimuslaitoksen teknikoiden kanssa. Ja siellä syntyi sitten tästä vanerista leikattuja koruja ja reliefejä. Ja mulla on sellainen ajatus siitä, että vaikka tämä materiaali, mikä sitten on vaneria puuta, se on suomalaista, sitä on määrättömästi ja se on, koko se elinkaari on ekologinen, niin silti sellainen ajatus siitä, että on ihanaa, jos siitä samasta asiasta tulee ensin iso ja sitten pieni ja sitten vielä pienempi ja jotain vielä ihan pientä sieltä keskeltä. Että tietyllä tavalla se koko iso vanerilevy on käytetty siihen, että sieltä tulee niitä eri kokoja. Ja nämä muodot muodostuu 6 prikasta, joita sitten aina sisäkkäin sillä laaserilla leikkaan. Ja niitä yhdistämällä sitten syntyy kokonaisuuksia. Ja tämä on tuolla työ- ja elinkeinoministeriössä valtion taidekokoelmissa. Tämä reliefi. Ja sitten 2017 multa pyydettiin
vastavalmistuneeseen dipoliin, tai siis vasta kunnostettuun dipoliin, tämmöiseen valokuiluun, joka on 10 metriä korkea, niin tämmöinen äskeisen samaan motiiviin perustuva reliefi. Ja sen ympäristön, luonnon ja sen betonin brutalismin yhdistelmä mä näen, että se mun työ siellä sisällä tuo sen luonnon sinne sisätilaan myös. Vaikka se on semmoinen kolho ja niin jollain tavalla julmakin se rakennus, niin sitten tämä orgaanisen kolmen vanerielementti tuo sinne sitä luonnonmaisemaa sisällä. On kauhean utelias ja se uteliaisuuden kautta sit usein syntyy ne oivallukset. Ja siinä niin kun tekniikan ymmärtämisessä ja materiaalin ymmärtämisessä niin oivallus syntyy sattumanvaraisesti, mutta se taiteilijan työ on osata huomioida ne sattumat ja oivaltaa sen kunkin tekniikan käyttötarkoitus. Ja siellä laserresidenssissä mä tutustuin myös tämmöiseen mahdollisuuteen käyttää sitä laseria metallin taivuttamiseen. Että se lämpö, millä voi leikata ja millä voi printata ja millä voi tehdä hyvin monimutkaisia asioita, niin sillä voi myös taivuttaa metallia. Tämä on mun teossarja Puutamo ja tässä siitä osa Kesäkuu, jossa tämmöinen niin teräslevy on taivutettu tekille sen valonsäteen avulla. Ja se yksi hetki, se sekunti, kun se valo piirtää sen viivan ja se pintajännitys muokkaa sen levyn, niin se on kiehtova ajatus, että sillä valolla kuvaa valoa. Ja sitä kuun kierron eri vaiheita. Se variaatio on myös hyvin nopeata, koska siinä ei tarvita merkittävästi energiaa eikä työkaluja. Kaikki, jotka metallin kanssa työskentelyy, niin tietää kyllä, miten vaikeaa on toteuttaa tasasta laajaa pintaa. Ja se, että se tapahtuukin ihan hetkessä, se on kun tämmöisen valon kautta on mielestäni aina aivan ihmeellistä. Sieltä suuresta tai suurempi kokoisesta teoksesta sitten myös sinne polkuun. Ja oikeastaan se niin perimmäinen asia on siinä, mitä mä ajattelen, on, että miten se asia toimii pienenä ja miten se sitten mahdollisesti toimii ja miten suurikokoisena se myös toimii. Se yksityinen ja julkinen, että se oma työ ja omat yksityiset asiat, korutkin on musta aika yksityisiä, mutta sitten se niin kuin julkisten teosten kautta, millä tavalla se teos oikeastaan koetaan toisenlaiseksi, vaikka se on ihan samasta aiheesta tehty. Tämä on mun tämmöinen oikeastaan tämä on konsepti, jossa on elementtejä niin muotoilusta kuin käsityöstäkin. Nämä on laserilla leikattuja. Tämä on joka suuntaan rakentuva, nivoutuva kokonaisuus, josta voi toteuttaa pintaa tai palloa. Ja mukana on tietysti myös tämmöinen niin kuin ekologinen ajatus niin siinä materiaalivalinnassa, mutta myös siinä, että jos kuljettaa ympäri maapalloa tavaroita isoissa laatikoissa ja painavia, niin sehän on, niin kuin, mä en tiedä, onko se millään tavalla järkevää.
vaan että tämä on kasattava ja tämä on 2-metrinen työ ja mahtuu pieneen kenkälaatikkoon. Se sellainen niin kuin ajatus siitä, että tämä muoto perustuu viisikulmioon ja siinä sitten tämä kukan muoto tulee siitä, että siinä on nämä vastakaartuvat muodot. Irene Sema, joka täällä istuu yleisössä, niin toi mulle sitten kerran näytille tällaisen kuvan mun työskentelystä. Ja jollain tavalla se ajatus siitä, että ne muodot, joita me tuotetaan, niin ne on olemassa ja me jollain tavalla tiedetään niiden olemassaolo, jos sitä osaa intuitiivisesti kuunnella. Tässä on toisella puolella on ihmisen DNA, kun sitä katsoo yläpuolelta, ja sitten se julkinen, se yksityinen ja se julkinen, sitten tämmöinen kirkon ruusuikkuna. Mitä sitten voisi tietysti ajatella, että tämä mun työkin jollain tavalla edustaa tämmöistä niin ruusuikkunaa rakenteellisesti. Tämä on sitten Kalasataman tämän Redin asuinalueeseen valmistuneen tornitalon loiston ala-aulasta multa tilattu työ 2021, joka on kaksiosainen reliefikokonaisuus. Mun työssä sen avaruudellisuuden ajattelu, että mä en vaikka mä oon viehättynyt tästä 3D:n olemassaolosta ja niistä mahdollisuuksista, mitä kaikkea se tuokaa ja miten se tulee muokkaamaan meidän käsityöläistenkin tekemisiä, mutta mä kuitenkin sen alun ajattelen omissa käsissäni, mitä materiaalille tapahtuu, minkälainen se on tässä meidän kolmiulotteisessa maailmassa. Ja sitten mun tuli sellainen olo, että mä en oikeastaan tee kouluja ollenkaan kohta, jos mulla ei ole sellaista yhteistyökumppanuutta. Ja 2017 mä oon sitten aloittanut yhteistyön Lumolman kanssa, joka on suomalainen jalometallialan yritys. Ja se, että jos ajattelet, silloin kun mä oon valmistunut kultaseppäkoulusta, niin se jalometallitekniikat on ollut vielä hirveän paljon semmoisia, mitä ne oli yli 2000 vuotta sitten. Ja sitten yhtäkkiä on kaikennäköisiä välineitä, joilla pystyy tekemään valtavan paljon semmoista, mitä ei koskaan aikaisemmin ole voinut teollisessa mittakaavassa toteuttaa. Ja nämä asiat sitten, että se teollinen tekeminen, niin ne ruokkii valtavan paljon sitä mun prosessia siinä, että mitä mä löydän myös siitä mun omasta taiteellisesta työstä. Ja se, että vaikka mä ajattelen nämä asiat esimerkiksi paperimalleilla, niin mitä kaikkea sitten semmoinen se tekniikka ja tämä uudet välineet pystyy tuomaan siihen lisää. Ympyrä on aika lailla mun juttu. Ja se, että tämä mun työ kokonaisuutena rakentuu elementeistä. Ja ihan tämmöisenä materiaalin, että miten sitä kertyy sitten, että kun mäkin olen leikannut niitä prikkoja ja sieltä aina keskeltä sitten jää semmoinen yksi pyöreä prikka, niin jossain vaiheessa niitä oli aika paljon niitä pyöreitä prikkoja. Ja sitten mä rupesin kasaamaan sitä jätettä uudestaan. Ensin koruksia, sitten pinnaksi. Ja tämä on mun semmoisesta työsarjasta, toi Raamitkoru on sarjasta Itämeri, mutta tämä on sitten semmoisesta sarjasta teoksia, kun meressä on taivaalliset värit.
Ja se ajatus on siitä, että kun nämä muodot, mitä me nähdään, niin niissä on niin paljon samankaltaisuutta, että kun katsoo sitä taivasta näin, kun ne muodot menee näin, niin sinne rakentuu niitä pilviä. Mutta sitten kun niitä katsoo toisesta suunnasta, niin sinne tuleekin vettä. Ja tämmöiset niinku tekniikat, jotka sitten ehkä tulee sieltä tekstiilinkin puolelta. Niin että vaikka siinä sit apuvälineenä on tämmöinen niinku laserin nopea suoritus, niin sitten siihen kuuluu paljon sitä semmoista hidasta oman ajatuksen tahdissa työskentelyä. Tässä on yksi kuva työstä, joka on täällä näyttelyssä tänään. Nämä on sitten sarjasta Sääpäiväkirja. Et eihän meillä oikeastaan ole tässä niin kuin maailmassa niitä muita isoja asioita kuin tämä meidän säätila, johon täytyisi kaikki huomio kiinnittää. Et emme niin kuin halua millään tavalla niin kuin paasata tällä asialla, mutta ihan vaan huomioimaan, että ne on näitä niin kuin isoja kysymyksiä, jotka todellisuudessa sitten vaikuttaa siihen meidän olemassaoloon. Suurimmassa osassa kielistä käsittäminen tai tämmöinen käsittäminen sanana, siihen liittyy sana kädestä tai kädessä pitämisestä. Ja se on mun tapa ymmärtää asioita, miten mä koitan tätä meidän maailmaa havainnoida ja ymmärtää on käsien kautta. Ja aikana, kun kaikki voidaan sitten tehdä 3D:nä ja tosi nopeasti ja tekoäly tulee ja mitä kaikkea ihmeellistä se tuokaan tullessaan, niin kuitenkin se ihmisen käsi ja kädenjälki ja mitä se saa aikaiseksi ja miten hahmottaa kolmiulotteisuutta, niin se on hidasta. Ja tämä työ on myös täällä näyttelystä. Nimi on 10 syytä puolesta ja 10 vastaan. Nämä on solmuja, nämä on umpisolmuja ja niitähän ei voi muutenkaan avata, kun on puusta. Se on se taiteilijan työ mun mielestä, joka tietyllä tavalla on maailman helpoin ja maailman vaikein työ. Ja nämä molemmat asiat on samasta syystä, siitä kun saa itse päättää mitä tekee. Ja tämä on nyt ehkä semmoinen vaihe sitten, missä pitäisi päättää, mitä sitten seuraavaksi tekee. Joo, kiitos. Ja kiitos Helena. Ja seuraavaksi Korutaideyhdistys ry ja museo ovat saaneet kansainvälisen vieraan Kataloniasta ja vaihdan kielen espanjaksi. So welcome Gemma Draper on behalf of the Jewelry Art Association and the Museum. I wanted to introduce you with the words that Gemma is an artist, conceptual thinker, writer, philosopher with a warm heart, and teacher. She's from Catalonia. Her work is shown worldwide and it's also part of many international collections. The reason why Gemma is here today giving the talk is that she's having exhibition in Rovaniemi, Studio Mustanapa, and you will see her work also in December in Galleria Huuto in Kalasatama, Helsinki. And we are very happy that these two could be combined, your exhibition and your talk here. So let's welcome Gemma, and now there is a little bit of computer things. Okay, thank you to the museum, thank you to the association, thank you everybody for inviting me and for being here. Yeah. Let's go.
I used to start this kind of artist talk saying that the most important things I was doing in my studio were to clean and to nap. I said so because these were, let me try it again. I used to say so because these two were very special, like revelation aha moments. I recognized that while doing this, let's say, not so important moments, not so important actions, my creative process was moving forward and I was getting not non-expected thoughts, unravel solutions, luminous new readings of what was going on the project that it was in process. These just being moments have brought me many useful creative materials to my creative working process. I even could consider that I was working better while sleeping around these half-made pieces that while dealing with the actual materiality of these pieces. These have seen sedimenting, digesting moments that I can recognize for sure. They were waiting moments, not rushing moments. Of course, maybe I was not summarizing these moments under these labels at that time. It just felt right to take a nap. It just felt right to clean the floor. It just felt right to rearrange the working table. Today, I will not like to talk about this sweeping and having a day bed to rest in the studio, even if I eventually do both things, cleaning and napping. Why? Because lately, well, life happened. The last, let's say, maybe 10 years of my artistic practice have been a very deep transformative experience. I'm just now realizing how much so. Most of them have happened in the shadows, under the radar, out of beaten path. I was out of the map, terra incognita to me. Oh, sorry. I even say to myself that I was off of it. I dismantled my building of my jewelry scene persona. Let's close this phase of my life. I thought. It took me a while, stone by stone, first the facade, then piece by piece, the interior, the rooms, the stairs, the fireplace. I was almost fully convinced that I was finally off. I got everything well tidy in the bus land of the bus. I used to work in the jewelry field. I said when someone asked me. But maybe I was wrong. Maybe I was just doing something else. Maybe, oh surprise, I was working the whole time. Even if I closed my studio, even if I was not touching any of my tools, even if it seems that there were not a single making that can be labeled as art. And that's my starting point for this talk today. That's it. I would like to address two questions. Could we explore art practice as a complex activity that includes being off? How to understand art practice when it's informed by all that it's not done, the undone, by all these distances you take, all the time not devoted,
to the making by all this absence, all this missing out? When thinking on how to address these two ideas, while I was working really physically really hard on my newborn garden, two images come to my mind. This is one. This is Kronos eating its own child. This painting is from Rubens. And here it's, of course, a mistake, but mistakes are okay. Kurunu, to me, was so close to Kronos that I thought, okay, it's the time museum. I now know that I was wrong, but you know, sometimes it's good that these things move your way of thinking. Then, this image comes to my mind. We have here old bird time eating like crunchy, tender, new baby. Has this something to do with the creative process? It's the maker that has to destroy the results of its making, or otherwise the results will just take over and hold the power to themselves, these new babies. Okay, this is Francisco de Goya. It's one of the painters that paint this Saturn eating its children. This will be a reproduction of Goya's house. He was losing her, and he was living by himself, and he put all these paintings to live with this. When I was checking in Google to have one image of Saturno comiendo a sus hijos, which is this image, Google told me that that was not to be seen, that that was something that was bad to me to see. And then I thought, where is this violence? Where is the violence? What is not to be seen in this image, this pintura negra, these black paintings of Goya? Is there any similarity with the creative process? Who was eating whom in this process? I want to show you some works from Pere Jaume. Pere Jaume is an artist that is working contemporary artist from Catalonia. And he plays a lot with this thing of stop doing as a doing. And here I just brought some images. There you have a apple tree. You just put some tambours, and maybe the apples will fall, and maybe music will be created. Maybe there will be a sound. In here, he is quite going after what happens if these paintings, they will return the material to what were before. And what you have here is just that in the big one, it's 9 paintings. They have been composed. Then the other one, it's just like one was with a frame, the other one was with a glass. 2 more works from him. This will be an image from a stone area where you go to take stones to make sculptures. And what he said is, to make a sculpture, it's in our days to destroy another sculpture. In the other hand, he has 2 stones. One, it's already done, like in nature, and then the other one, it's an exact reproduction of the founded stone. But it's from the same, the material to reproduce the stone, it's taken from the same side. What he will ask us is, how is still verbal keep doing? How we
just think that it's materially possible, even if they are work of arts. How it's possible, even conceptually, or maybe ethically possible to keep doing things. How we manage to keep adding objects, songs, movies, sculptures to a world that it's already full of, that it's somehow exhausted. He will ask us, there is a limited number of minerals, of plants, of water, of air. The artist will be the one that make us aware of this. That somehow it's the one that will walk backwards this way. The artist will return pigments to the soil, images to the landscape, space to the unthinkable, and words that to what was before us, without us, despite us. I would like to invite you to think about all the works that are not being done, all the works that are undone, all the works that we consciously choose to delay, to avoid, to keep on the freeze, to throw away, to ignore, to underestimate, to destroy, to eat back again. These are two images from UK. I'm always looking for this word, jewel, and when it appears that it's the container where you put your trash, it starts like, okay, general waste, not jewel. Or then you have a meeting. What is going on in there? There are ways to just stop. While in living in UK, why if I was doing jewelry just by living in this street, Jewel Street neighborhood, that was the name. It was like several streets. They were all with this Garnet Street, Ruby Street, Emerald Street, Diamond Street, and you live in this. Maybe that's possible, somehow doing jewelry. You might maybe suspect that they were the most poor areas in the city. Houses were not nice in these areas. Why if just putting a pearl necklace to the passing sign, it's a way of doing jewelry? Why if just looking at things being piled in the floor, it's a way of doing jewelry? Or not maybe stop it? Why if you start using words to define your practice, maybe it's that, again, doing jewelry? And maybe it could help us that we examine this word, work. Work, it's an activity involving mental or physical effort done in order to achieve a purpose or result. He was tired after a day's work. Like similar words would be labor, effort, industry, service, sweating. Work is a task or tasks that need to be undertaken. Somehow, maybe this thing that we speak of our artistic practice in terms of work can help us to understand a little bit the whole thing. If we conceptualize artistic practice under the logic of production, and we picture it delivered in the form of labor, then it becomes an effort, an industry that eventually drives us
to the final product. To make, to produce, to sell, to position in the market, to gain visibility in the social net, to monetize. Then there is no room for leisure or for playing, no room to rest. How important is to rest? What is to rest in artistic practice? Not to do and do, not to deliver and deliver, not to complete and complete. Definition for rest. To cause someone or something to stop doing a particular activity or stop being active for a period of time in order to relax and get back your strength. If we try to kind of overlap non-done works, undone, left aside, destroyed, then maybe the done has this shape, it's not in the center. If there is no room to rest, then maybe there is not even room for properly thinking. Because the thinking process needs some empty space for the unknown, for new connections. How then to define our practice? What is relevant to what we do? The practice finds its definition in the result, or is there something else? It's something we can even talk about? Could we assume that we shape our artist practice while doing it? At least if we consider art as a transformative activity, it could be a way to approach it. When making, we transform things, materials, conceptions, ideas. And do we also transform ourselves on the go? These are just two random pictures that my phone took while I was working in the garden. That was the phone. What to do with all these changes that art practice is giving to us? How to give them a role in the long-term picture of our art practice? And here we find again the line that mark these two terrains. It could be that they also overlap. In one hand, as is the case for all definitions, we search for a shared meaning. We long to speak the same language. We move between commonly agreed affirmations, expectations, rules. We expect to give and to get recognition in exchange when we look for this common terrain. But on the other hand, our practice is often portrayed as a highly individual activity. There is no translatable quality on some of our makings. There is no one who can get it. We also expect to get and to give freedom in exchange. What I'm doodling here is that sometimes there is a narrow end for the whole story. It happens that we find ourselves in a very narrow place, as narrow as not to allow for our practice to deliver a result, or not. And then maybe there is a chance to include the being of in our practice, a chance to jump from the running train and go to explore new fields, clean skies, wrong places, and unexpected tastes. Nothing fancy, maybe. Gloomy, maybe. Quiet, maybe. Clumsy, awkward, joyful, maybe. Basic things, maybe. What if Kronos is in fact just a creative lad? What if Saturn turns vegetarian
and stops cannibalism for a while. What, if nothing, is the most productive thing to do? Could we consider that crises are just that, a door to being off? Originally, crisis comes from the Greek, ancient Greek will be krinein. The meaning for this word will be to judge, to make a decision, to be able to make this decision. Then crisis maybe is a transformation process in which the old system cannot be maintained. Some years ago, while being abroad, Helena Lehtinen told me that the most important thing, or the most important doing, is shelter in the apparently not doing at all. We were lost down the road, taking a long walk somewhere in Michigan. At that time, we were keeping a ping pong game on. That was not maybe the central thing we were doing there. We were keeping our practice, and then we were exchanging small pieces. And finally, we got some, and we were just showing it in this ping pong table exhibition. Recently, I met a painter that she shared to me something that she does in the studio. She tries to do it every single day. She organized the time in the studio in a way that she has always time for what she said, left-hand work. It's not her dominant hand to work. Then she tries to keep a book note where she will be working for a while during the day, always keeping this side thing going. Let me just check if that works. No. We have another option here. No. We can look here. Do you remember web pages? It was like a big thing like long ago before Instagram. I was having a web page for a while, but just before coming I felt so ashamed because what was showing there? There were works from so long ago. Then I start thinking, okay, maybe it's time to just be more honest, and I will just show works that are from the last 5 years. Just erase the whole thing and just put the things I was doing for this time. Some of these works have never been seen. They were not done for being exhibited. I was working, but I was telling myself that I wasn't working. Yeah, that is what it's here. Not the first pieces, but what happens when, okay, you are a jeweler, but you are invited to a museum, and you decide to create these huge textile pieces. In this case, were an exhibition about bees. What if what you do is just going outside and taking pictures of your surroundings, really in a almost like when the image is almost not visible? That's what I was doing. Trying to learn how to look at things. What if you start doing this kind of really simple drawings about plants that you see around you? What if you start just spending time looking at things that are around you, trying to get, been also working in
textile pieces. I have been drawing. I'm not a drawer, but I have been doing it. Trying to remember rooms and spaces that were from my childhood or from houses that there don't exist anymore. And maybe that's the most recent work. I have been working on this solatium. Solatium is a Latin word, again, that it speaks a little bit about when you get lost, you get a compensation. It's kind of a legal term, and that is what I'm now working on. These are all some of the pieces that can be seen in our Rovaniemi exhibition. These are just a series of postcards that have been erased to take away the image. And yeah, I think that's what I was. Go back to here. Yeah, that's what I was wanting to share with you. Thank you very much, Gemma. And on behalf of Jewelry Art Association and the museum, I would still like to say thank you for the artists, but also for the audience. And now there is still some time to ask questions or maybe have a little ping pong after what we just heard from Gemma. And I know Finnish people are not often asking questions. After the lecture, we might feel a bit shy or just not finding the right words. So maybe I can try and start doing this ping pong. I have a question for Helena. What's next after 15 years of work? What's on your working table at this moment? Maybe this is the better way to ask. Eli mitä löytyy sulta tällä hetkellä työhuoneen pöydällä? Mitä seuraavaksi? Tällä hetkellä sieltä löytyy raanuja. Ehkä noin 20 raanuja. Tässä on seinätekstiilejä, joista ehkä tulee joku iso raanu. Tuntuu siltä, että kun on tehnyt kuitenkin pieniä töitä, ja sitten kun on päässyt jotenkin tuohon tekstiilien maailmaan, niin sitten niitä alkoi vaan tulemaan työhuoneelle. Ehkä semmoisia saattaa. Nyt kun päästiin tähän mittakaavaan, niin voisin kysyä Inniltä, mitä sulla on tapahtumassa seuraavaksi? Se näkyy isoja teoksia isoissa rakennuksissa, mutta mainitsit myös, että on vähän niin kuin takaisin käytettävänkin ollut parissa ja yhteistyötä. Niin. Mitä sulla on? Voiko tätä kysyä, jos on kovin salaista? Ei, mähän teen yhteistyötä sinne teollisuudelle koko ajan, että ei siinä mitään. Se on yksi osa mun työtä. Mutta sitten se, mitä mä niin nyt tällä hetkellä teen, niin mä oon niin ängännyt sinne vaneritehtaalle, mistä mun vanerit tulee. Ja niin mä oon työskennellyt siellä nyt vuoden verran ehkä kerran viikossa, pari kertaa kuussa menen sinne ja mulla on siellä huone, jossa mä saan puuhastella ja siellä on syntynyt jotain ja ehkä sieltä syntyy sen jotain, mutta en ihan tiedä. Solmut oli nyt semmoinen myös vähän tämmöinen niin kuin itsellekin herätys siitä, että hetkinen, että mitä tää nyt oikein on kaikki. Mutta siellä mä oon myös ja sitten myös täällä Helsingissä ja näin. On monta asiaa päällekkäin. No, minusta ne on vähän sama kaikki.
siltä se kuulosti, että asiat ovat yhdessä, koska sun luennolla, miten ne tapahtuu. Asking a question, same question for everybody. What's happening next? What will be on your working table when you go back home? Or maybe the working already started here in Finland. What will happen next? Or maybe there already is some beginnings. Yeah, I think I have already some beginnings on my table. But maybe the difference now is that I feel more freedom. I really feel the freedom of working. And this is so good. It feels so good inside. Then I don't know if that will change. Maybe after a while I will still feel the expectations that I just create to myself and how my work must be or whatever, but now I'm just enjoying the pleasure of the joy of freedom, and this is something that has been so good for me. This, and it's what I will find in the table when I'm back. There are two big tables, and what I have is this sense of freedom. Sounds lovely. Yeah. Do we have some questions in the audience or somebody else wanting to share what's on your work desk at the moment? I like that my English is very good. That name, that Solatin, which was like an in Finnish, because I didn't understand. You will find this solatium in the consolatium. It's a Latin. I don't know if it is because it works as in English would be also solace. It's something that compensates you when you are getting lost. And it's like legal term. Yeah, it comes from Latin and goes to the legal term. I don't know if it exists in I'm sure it exists and we can check this sort of lohduttautuva lohdutus, mutta vähän enemmän virallisempaa kuuloista. Toki jos joku ehtii tämän termin tässä tarkistaa puhelimesta vaikka, voisin tehdä. Solation on lohdutus, mutta konsolation Excellent. Yeah, it's very beautiful word. mukavuus. In Finnish, lohtu, mukavuus. And Gemma had, when she arrived last week, she said she will learn 1 or 2 new words in Finnish every day. So maybe these are your words for today. Yes. Any other questions? Or are we ready to have the opening party and go free talk and more talk about the joy of working, the freedom of working, and of course joy. And there's possibility to ask directly from the artists who gave the talk. So, thank you everybody, and let's enjoy the opening. Thank you.